Viime perjantaina 27. marraskuuta Suomessa vietettiin karjalan kielenpäivää. Se ei ole suuri virallinen juhlapäivä, vaan etenkin perhejuhla. Parhaillaan Suomessa ani harva puhuu karjalaa, mutta kieli pysyy siellä elossa. Nuoret ja keski-ikäiset Suomen karjalaiset yhä useammin kääntyvät omien esi-isiensä äidinkielen puoleen. Helsinkiläinen Ari Burtsov on Suomen karjalainen. Ari tahtoo jättää omille lapsilleen perinnöksi karjalan kielen. Toimittajamme Olga Ogniva puhui Burtsovin kanssa Suomen karjalan kielen päivästä ja karjalan kielen nykytilasta naapurimaassamme. Terve Ari! 27. päivä kylmikuuta on Suomessa karjalan kielen päivä. Sanalle mibä prosniekkoi tämä karjalan kielen päivä on, ja minne ajan konsu sitä on ruvettu pidemään Suomessa? Ei ole monta vuotta, en nykyään muista monta vuotta tuloa. Kysyt, kuinka me sitä pruasnoimme. No, tiedä, meillä karjalankielisillä Suomessa karjalankielen päivä on moinen pruasni, kun tämä minua enemmän kois perehenkel pruasnoimme. Vielä ei ole muovostunut uusia perehentihin pruasniekkaan nää. Kuinka sinä omassa perheessä pidät karjalan kielen päivää? Tänä vuonna meillä pidämme tämmöistä, kuinka se sanotaan, no, karjalan kielen nedäliä. Niin sitten minä sanoin lapsille, että tällä nedälillä pitää oppia joka päivä uusi sana karjalaksi. Mikä status ja tila on karjalan kielellä Suomessa nykyään? Sitähän sanotaan, että karjalan kielen prosti on Suomessa virallinen status, kun presidentti Halonen allekirjoitti asetuksen, kutamalla karjalan kieli lisättiin yhteen Euroopan liiton dokumenta. No, minun mielestä tämä asetus vai kertoo, että myö olemme tämä elämme tiellä. A meillä ei ole nimittäin virallistu asemaa minun mielestä sen mukaan Suomessa. Meillä ei ole nimittäin kielitsakonua, ei kun meitä ole mainittu Suomen konstituutiessa. Konstituutiossa on kirjoitettu saamen kielessä, tsiganois tai viiputuskielessä, ei niin mitä karjalan kielessä. Et se, pitää sanoa, että sitä statussua pitää nostattua lisää. Kuinka sitä voisi nostattua? Mitä voi pitää suoha? No minun mielestä karjalan kieli pitäisi suoha Suomen konstituutie. Lipo sit pitäisi olla kieli sakonu, lipo mollembat. Mitä se antaa karjalan kielelle? No, sillä tulisi tämmöinen statussu valtivo näh, ja sitten saisin mua tiettävän enemmän jengua karjalan kielellä, ja pitäisi suoha pidemmällä ajalla, voisin mä suoha vaikka skolat lapsille, kun nykyään se tilanne on moinen, kun minulkin lapsilla on virallinen kieli karjal. Ei hyö sua skolas opastua karjalua. Ei ole. Niken ei opasta. Kuinka думаете, että mitä kunnos on karjalan kieli Suomessa? Sinä jo mainit, että skolas ei opasta. A mitä vielä ole olemassa karjalan kielellä? No, menee parempaa. Ei ole hyvässä kunnossa. Vahnat enemmän paista kielty. Opastua voi itse sehtää pakisemmalla niiden, kun malttaa kielty. Tämä kurssilla on, mutta pitäisi olla parempa luo kunnos. 25 vuotta takaperin Suomessa perustettiin karjalan kielen seura, kuda ei ajo edelleen karjalan kielen dialossa, kenetytti ja painatutti eijän kningua karjalaksi, seuralla oli oma verkkojurnuolu, karjalan journuolu. Tänä vuonna karjalan kielen seuralla oli vaikeavustu, ei valtivu hyväksynyt sen, jengoin pienty selvitysty. Tämän perie keskustui seuran rodo, salbavui toimisto Jyvinsuus. Kuinka nämä probleemat vaikutettiin karjalan kielen tilaa ja kehitykseen Suomessa? No tiettäväinen äijänkin vaikutetti, da tuli uuttu probleemua. Sitten sanoisin, että nämä ei meity seisata vai hiljentää vauhtia. Ruoto jatkevuu ja luojimmo on vielä uuttu muotoa, kuinka kielen eteen voimme ruotua. Uusikin seuroi nousou,
Nuorisojengi on uuden seuran perustanut. Olikohan se Karjalaiset nuoret Suomessa, kun pantiin nimeksi täällä? Menemme hiljakkaisempaa, eteenpäin menemme. Vielä kysyisin, eikö Karjalaksi pagisijo on Suomessa nykyään? Da ketkö olla? Se on vähän jykeä tielo, huipu sitä mitata. Sanotaan, että sitä on 5000, kun pagisa on hyvin. Tai sitten on enemmän kuin ellentäy äijän pagise. Sitten voipi sanoa, että koko tälle kieli yhteisölle on koko, olisiko 30 000 ristikansua. Kuinka sinne itse opastuit karjalaksi pagisemaan? No minulla se oli moinen tielo, kun olin pikkarainen. Minun oma tietoi, hän malttoi karjalakse paista, ei meillä bunukoille äijän paissu. No sit minun tietoin tuoto vielä eli. Hän pakisi enempi ja hänellä kuulin kielentä sit vähäisen mustankin, kun oli lapsi. Sit se meni kai vai muut. Minun muomokin ei karjalakse paissu. Sitten rupesin, kun minun tuli lisiä, tuli meidän lapsia, niin rupein tuumaisemaan, että pitää jättää lapsille, kun ei ole äijän jengua, jätän kielen. Ja rupein sitä itsekse opastumaan. Ja tiedän, että vieläkin pitää äijän opastua. En putille pakise. Se on minun tärkeä kieli, tahon opastua lisiä. Ihan itsekseen. Olen minä kursiloillakin ollut. Olen käynyt Vienan kursiloilta, Suvi-Karjalan kursiloilla. En ole Livin kursiloilla ollut. Sitä olen ihan itsekseen opastunut, kun se on se kielimuoto, kuta on minun läheisempi. Minun omat rodnjat paisti Liviksi tai sitten toina vähäisen Suvi-Karjalaksikin. Kuspe ei voi olla sinun karjalaiset juuret? Hyrsyl tai Ignoilu. Siellä tulee Suojärvel mukaan. Kuusvo, kenen kieltä, kui puoksuksi sinä pakiset karjalaksa? No, joka päivä pakisen lapsien kieltä. Lapsille, vaan pitää sanoa lapsille, kun hyö ei jäi ja minun karjalaksa pakise vähäisen. Tulos heilkin sit kieltyy. Sitten kirjoitan välle Facebookassa pakiseen joka päivä toisille kuin lapsille. Eikö sinun mielestä Suomessa on mahtu perehty, kun lapsien kiel paistaa karjalaksa, ja eikö sinun ikähisty ristikansua, kiel paistaa karjalaksa? Jaa, kuipo sanoisi. Minä on tuumaitsu, että moisi perehi, kuta mus paistaa lapsille karjalua. Ei ole 20. Tuumaitsen, että onko hai 10, lipo vähäisen enämpi. 20 ei ole. Voipa sinä dumaat, että sinun lapsil tuli zaijas. Pitääkö se kieli, kuda man tahtot jättää heille perintöksi? No pitää. Heillä on, katso, kun se on, vaikka he ei nykyään vielä pakise karjalakse, he sitä enempi kuuluu kuin minä kuulin, kun minä olin lapsi. Heillä on kepiempi sitten vielä opastua. Ja sitten minä tiedän, vaikka kielty äijän paki, se on heillä mielty kiinnittäin dielo. Hyö tahto, hyö kysyy minun kielessä ja välle pikkasen pakisoksi. Ei ole heillä semmoinen dielo, kuinka se sanotaan. No se on heillä hyvä dielo, he tykkää kielessä. Ei joku sinulla on lastu? Kaksi lastu. Poiku on 6 vuotta. Tai sitten tyttö on 9 vuotta. Miksi bo kannattaa paista karjalaksi? Ja minne bo maksaa jatkua karjalan kielen nigelangua? Kun kuoloo kieli, kuoloo koko kansu, rahvas, tai kuoloo kulttuuru. Ainos maksaa oma kieltä nostua. Se on se fundasil omal, no tiettävän, se on identiteettu dialogi. Se on, eihän ole karjalastu, rahvastu, kun ei ole karjalan kielty. Ei, että muinaiset kielet ei rahvas hävitti, no muilla he sentä heillä ville. Kuolti, myö emme kuole. Ari Passibo Paginas, toivotan sinulle hyviä karjalan kielen päiviä. Eläkkeä karjalan kieli ille. Kaikki hyviä. Passibo sinulkin hyviä.